siinä ratkaisua ja tempaisee kyllä sellaisen laukauksen todella yllättäen, että ei ole mitään saumoja Sofia Mannerilla sitä enää torjua. Sen verran yllättäen se siitä lähtee. KuPSin kolmannen maalin. Nyt Aino Kröger. No tämä kulmaan ja se on jälleen siellä! KuPS tekee selvää jälkeä HJK:sta Bolt Areenalla. Lukemat 0-3, kun puoli tuntia kamppailua on pelattu. Aino Krögerin kulma ja mistä se lopulta kimpoilee sisään. Etukulmalta tulee jatko. Pallo pelattaa jälleen sitten Krögerin kautta. Ana Paula hakee vasemmalla vapaaksi. Ampuu pallon maaliin. Loistavasti siinä KuPS hakee tuota tilannetta. Siirtää palloa pelaajalta toiselle. Lopulta se pelataan Ana Paula vetämään. Tulisiko sieltä sitten kauempaa, kun Silva Santos vetää etukulmasta sisään. Nyt yllätetään Sofia Manner huolella ja sieltä laitetaan peliä 3-0 ja kyllä se nyt pallo takatolppaa kohden, pallo jää edelleen pelattavaksi, siinä se on pelattavissa ja näin siitä myöskin Ana Paula Silva Santos siirtää Kuopion Palloseuran takaisin Kuskin paikalle. 2-1 lukemat taululla. Puolelle toppariksi Paulinha nopeasti lähtee nousuun. Paulinha pelaa palloa Krögerille. Siinä on paikka, korjataan Forsblomille ja Forsblom sijoittaa pallon maaliin. KuPS siirtyy 3. Kentällä tästä tulee KuPSille aika hyvän näköinen hyökkäys. Pekoli Martikainassa boksiin, samoin Ana Paula ehtii pallon tolppa ja jatkopallossa ei mitään epäselvyyksiä. KuPS ottaa 3-1. Uudestaan Kurosakin keskitys, Paulinha on paikassa ja pallo on myös ensimmäistä kertaa verkossa. Korkea rajaheitto, boksi sisään, siinä on paikka ja siinä on myöskin ottelun avaus maaliin. Kuopion Palloseura siirtyy tässä 1-0 johtoaseen. Vähän siinä on voimaa, melkein sellainen kaveripallon poikainen, kun Silva Santos vetää ja sen pystyy torjumaan ja seuraava paikka. Kamala harhasyöttö siihen ja Pekolilla paikka ja Pekoli ei tästä tilanteesta erehdy. Eteen ryhmittyy. Ja sinnehän palloa pelataan. Kuka siellä nousee korkealle? Kyllä se nousee KuPS pelaa korkealle. Pallo tulee Sartsilla paikka ja palloja harhasyöttäjä. Toki myös oli pitkälti pakotettua virta, kun Ana Paula ampuu ja siihen joutuu Niemi venymään. Ja ne boksiin enää kakkospallo Santosille. Santos lähtee laukomaan ja hyvä torjunta lähteekin Fermiltä. Pallo tulee tuon kuudesta rajalle. Ana Paula pyörittää, lähtee ampuu sieltä vasemmalle. Ja katsotaan minkälaista Kun vanhat sanomalehtien otsikot silmissä. Tiedän tunteen. Taitaa olla kuitenkin Emi Sireen-peli kunnossa. Kyllä näin. Veskeli antaa luvan Sireelle palata kentälle ja hyvä näin, että tuosta ei sen pahempaa tullut epäonninen tilanne.
pistetty ja näin. Paittuja paikat ovat pääosin ja Tuulen nyt polttelee palloa ilman siellä jaloissa. Silva Santos, Forsblom pääseekö tökkäämään? Voitellut ei ole Onssin puolustuksesta keskikentältä hirveästi mahdollisuuksia heille annettu noita pystypalloja sinne pelaamaan. On niin kovasti pallolle tullut. Forsblom pääsee laukomaan ilman itse maalin menettämään puolen kanssa. Sieltä päästään jo tulemaan ja päästään vetopaikkaankin. Laukaus lähtee. Pallo tulee eteenpäin, kun pääsee siellä sitten myös Pekka väliin. Ja nyt avautuu sitä Rootsille paikka. Rootsille on hankala löytää rakoja, mistä pääsisi murtautumaan tuonne 16 alueelle. Ja jälleen tulee KuPS tuolta oikealta laidalta. Hänen kohti maalia, mutta edelleen hyökkäys jatkuu ja tässä on Paulinen paikka. Paulinakaan ei laua. Nyt KuPS siirtelee. Sitten tulee Pekollin paikka ja lukemat 0. Blumäen. Siellä tullaan melkoisella rintamähyökkäyksellä ja pallo pelataan laitaan Göteberg. Vielä pääsee palloon uudestaan. Sitten Paulin ja Hartikaiselle. Hartikainen eteenpäin Ana Paulalle. Ana Paula siinä harhauttelee. Pelaa hyvin tuohon Kuudestaräjän tuntumaan. Oona kuin Vilma. Kyllä melkoiset maalitalkootkin Paloheinässä ovat. Ja nyt se tietysti vaatisi sitä, että Honka tässä niitä maaleja alkaisi tehtailemaan, mutta nyt näyttää siltä, että nyt voi olla lähempänä se 3-0, kun veittämään vaan Sirene. Ole ollut, mutta jos sattuu, niin niistä sitten pystyy iskemään, mutta se sitten, että sitten pitää pystyä se pitämään oma maali puhtaana. Kyllä pelaa viereen. Näin sitten. Hartikaisen kautta on Hartikainen kuitenkin paikkaa tilanteen Ana Paula. Ana Paula siinä keskialueella pelaa eteenpäin. Kurosa. Onko näin, että pikkuisen sitten tuo paikka, rakentaa hyökkäys, Ana Paula saa aika vapaaseen paikkaan pallon, hyvä harhautus, hyvä. Voidaan ottaa päällä pallo alas, mutta nyt menee suoraan Ana Paulalle, hyvä syöttö Hartikaiselle, tässä tulee KuPSille paikka. Pääsee Ana Paula väliin. Ja nyt tälle tulee KuPS vaarallisesti 4 pelaajan voimin. Rotsi joutuu pieneen kulmaan. Hänen keskityksensä blokkaa Ojanen, mutta Ana Paula tulee tilanteeseen todella terävästi. Ana Paula. Brassitaituri siinä. Saa Whittaker palaa takaisin Kuopioon. Ja jälleen on KuPSilla vastassa Åland United. Nyt kääntyy sitten peli. Eronen vähän siinä pomppii. Loistavasti Silva Santos se siinä pyörähtelee. Ja saa pidettyä pallon itsellään. Ja totta kai sinne aikaakin kuluttamaan. Samoin tulee Eronen. Sen jälkeen Pekollin omat pyöräilyksessä. Pistää Vaparia liikkeelle. Nopeasti. Ja sellaista selkeää syöttöpaikkaa tai keskityspaikkaa ole, niin sitten Kainulainen yrittää hienosti Silva Santos siinä seuraavaa tilannetta. Nurmi Silva ampuu sen loistavasti. Kauden toinen. Mikkele juoksee tällä kertaa yli ja Salmi lähettää keskityksen. Senkin KuPS hoitaa. Sara Arimo, Haada Eronen, Eela Hulje Morkke. Eli ei ihan samanlaista kavalkaadia